Ja tervetuloa Roitsuvokseen. Tänään meillä kokki nurkkauksessa kokkaillaan tuommoinen kermainen kanakasvisvuoka. Ja tämä on nyt se emännän resepti, johon tarvitaan tämän näköiset raaka-ainekset. Muna, koiso, kesäkurpitsa, 2 keltaista paprikaa, marinoitu paisti suikale, pippuri, kerma, herbamaare, muutama mauste ja aito gangsterreppiöli. Semmoista tuli raaka-ainekset ja tämä on tosiaan se emännän kasvisruokasysteemi, mikä oli todella herkullinen. Mä en ymmärrä, miten siitä tuli silloin niin hyvää, kun pystyi kanaankin silleen kokonaisena nielsemään. Tuli semmoista todella mehukasta. Yritetään päästä samaan lopputulokseen. Ohje on täysin kopioitu viimekertaisesta. Toivottavasti onnistuu, eikä arvoita hommi. Puhtastaa munakoiso. Sitten pilkotaan. Otetaan tuosta tuo kantapala irti. Sitten halkastaa. Sitten käännetään ympäri ja vedetään tuosta keskeltä puoliksi. Sitten vaan tämmöistä pienempää slicea. Otetaan vuoka. Munakoiso tänne kyytiin. Sitten sama homma tälle kesäkurpitsalle. Noin, kyytiin vaan. Paprikoille sama homma. Otetaan tuo töpseli tuosta poikki ensin. Sitten tosta vaan lihat talteen. Noin, meille jää kaikki nämä siemensysteemit tähän samaan myttyyn. Eikä oikeastaan tarvii edes huhtaistakaan. Niin kuin nähtiin, niin tässä on kyllä maailman yksinkertaisin tyyli oikeasti tää paprikapilkko. Sitten vähän pienemmäksi tonne sekaan. Sitten sekaan aitoa Dr. Dre'n Californian Love Gangsterrap-öljyä. Sitten sotketaan. Tuli just sopivasti, ei ole täällä pohjalla lillumassa minkäännäköistä lammikkoa. Tää on niinku kivan öljynen nyt. Sitten savustettua paprikamaustetta. Valkosipulijauhe. Sitten tämmönen tulinen chilijauhe, 4 chilimerkkiä. Jos ei tykkää näin tulisesta, voi laittaa vähemmän tulisempaakin. Se on siinä. Sitten lopuksi vielä herbamaari. Sitten sekoitellaan jälleen kerran kaikki kunnolla sekaasi. Kyllä, omaan silmään erittäin hyvän näköinen tällä hetkellä. Sitten marinoitu paisti suikalle 600 grammaa. Tiedän, että ihmiset ei tykkää näistä marinoiduista, mutta minä suosittelisin juurikin tätä pakettia tänne sekaan. Tästä tulee niinku aivan uskomaton kokonaisuus. Kannattaa käyttää tätä eikä mitään muut. Tän näköistä sekaan vaan. Sitten sotketaan noi kanatkin tänne sekaan. Sanoisin, että aika jees. Se on siinä. Uunin keskitaso ja 200 astetta. Otetaan se lämpöä. Sitten heitetään folioon. Niin kuin näkyy, niin uuni on lämmennyt 200 asteeseen. Heitetään kyytiin. No niin, ja sinne meni uuni. Antaa olla noin tunnin tuolla uunissa folion kanssa. Sitten otetaan folio pois, heitetään kerma ja loput puoli tuntia ilman foliota. Eiköhän palata tunnin päästä taas katsomaan, mikä on tila. No niin, nyt on tunti täynnä. Otetaan pihalle, katsotaan minkä näköistä on tullut. Se on siinä, katsotaan mitä näyttää. Oh my god. Sitten heitetään kippari, ruoka, kerma tonne sekaan. Sitten heitetään ilman tuota folioa takaisin uuniin ja 30 minsaa. Antella puoli tuntia, palataan puolen tunnin jälkeen. No niin, ja puoli tuntia taas täynnä. Katsotaan mitä näyttää, otetaan pihalle. Ai jumaan kautta. Huhhuh. Nyt on 20 minuuttia levännyt, eli tunti uunissa, puoli tuntia ilman foliota ja sitten 20 minuuttia lepoa. Näyttää tämän näköisesti.
No niin, ja siinä päästä meillä on emännän tekemällä ohjeella ja kermanen kanakasvisvuoka. Ja täytyy kyllä sanoa, että tuoksu on tällä hetkellä aivan infernaalisen hyvä. Niin kuin näkyy, niin pikkasen on vielä tämmönen nesteytys täällä, mutta kasviksista vuotaa todella paljon nestettä. Voi myös tehdä ehkä silleenkin, että kaataa puolet noista nesteistä pois. Siinä vaiheessa, kun laittaa sen kerman, niin ennen sitä kermaa kaataa puolet nesteistä pois ja sitten kerma tänne, niin se kerma vielä enemmän vetäytyy näihin kasviksiin. Mutta viimeksi tehtiin juurikin tällä ohjeella, mikä näkyy nyt videolla, niin siitä tuli aivan niin kuin mahdottoman hyvää. Mä haluan löytää semmoisen kanaan täältä, että onko se kanaa vieläkin yhtä mehukasta. Pakko etsiä. Ja täällä on kanaa erittäin murenevaa. Hyvä, että sain tähän haarukkaan kiinnittämään. Maistetaanpa. Yes! Siis tää on tämmöstä ihan nieltävää tämä kana, Herran Jumala. Ja nämä kaikki muutkin kasvikset on muuten oikeasti, siis ehdottomasti testatkaa. Vaikka onkin paljon nestettä, niin nämä voi nyt kauhoa tästä eri rasioihin ja sit lopuksi kaataa ton nesteen tosta pois. Mutta tälleen tulee todella mehevää settiä, ei juman kautta. Tää on kyllä hyvä. Ai että, yes! Ja munakoisot ja kesäkurpitsat sopii tämän kanssa todella hyvin tämän kanan kanssa. Siis nää on ihan kuin tämmöstä niinku hyytelöä. Nää on muuttunut tämmöseksi todella meheviksi. Siis tää paprika on todella hyvää täällä seassa. Tehkää juuri tällä ohjeella. Juurikin sillä marinaadisuikalle systeemillä. Tästä tulee ihan käsittämättömän hyvä. Nyt on 7/5. Jatko heittämällä. Törkeä hyvää. Vaikka onkin tämmönen kasvissetti eikä ole juustoa, mutta kokeilkaapa tätä. Sinne meni vuoka rasioihin ja pikkasen otin tota lientäkin mukaan, koska toi liemikin on kuitenkin hyvää, niin ei mene liian kuivaksi sitten, kun se vielä tosta vähän vetäytyy. Ne on siinä. Ja näin tehtiin emänä ohjeella. Niin kuin näkyy, niin pikkasen vetistä. Siitähän saa periaatteessa tommosen kasvisliemen, jos sen siivilöi ja pistää vaikka pakkaseen, niin voi sitten jonkun kasvisruuan kanssa heittää tommosen liemen. Laitoin noihin rasioihin kuitenkin melkein kaikki liemet, että se on ihan hyvä makuista lientä kyllä. Mutta tämmönen setti tällä kertaa, erittäin hyvän makuinen on, kyllä suosittelen joka ikistä testaamaan juurikin noilla kanapaketeilla. En suosittele mitään muuta kanapakettia kuin tuot. Pikkusen päälle 10 euron setti, ja niin kuin nähtiin, niin tosta tuli 3 tommosta rasiallista. Pikkasen kerkesin jo itse syömäänkin, niin ei nyt ihan hirveän montaa päivää, mutta onpahan semmonen suht terveellinen kuitenkin. Ja erittäin hyvän makuinen, se on se pääasia. Onnistuttiin kyllä juuri niin kuin pitikin. Emänä ohje. Voin heittää tähän videon loppuun vielä semmoisen ihan kirjoitetunkin ohje. Sekä myöskin tonne deskiin. Mausteet ja noi öljyt, niin ne on vähän silleen, että laitatti vaan oman maun mukaan. Katsotte vaikka tältä videolta ohjetta, niin määriä suurin piirtein paljon ruiskautta sekka. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Pistä ihmeessä tykkäystä. Saatan heittää yhden makutestin ja sitten pitää pausea. Mutta tämmönen video tällä kertaa, tilaa kanava näihin kuviin, näihin tunnelmiin!